Hei Juuli tästä! Tää on nyt ensimmäinen videopostaus meidän vlogiin ja tässä on mun ystävä Tiiti. Se on nyt mun oma kamera on huollossa, niin ei saada kauheasti kuvia, mutta Tiiti lupasi lainaa sen kameraa nyt tässä näin. Tästä illasta pitäisi tulla kuvia. Saa nähdä kuinka suuri kuvasaldo siitä tulee, mutta kello on nyt ton verran. Näkyykö se? Eikö? No ihan sama. Mut siis joo. Kello on kohta 6 ja me ollaan nyt täällä Tiitillä. Mennään kohti Jennalle. Ja sit siellä on Jennan synttärit, jäädään yöksi ja Jenna ei päässyt, se lähti jouluun. Täällä ei just sopivasti, niin ei sieltä tulossa. Ja no. Joo. Mut hyvää viikonloppua vielä kerran. Tuli tänään yllättäen videopostaus, tää oli idea, kun tässä toimii videokamera. Hyvää viikonloppua kaikille ja liittykää lukijaksi. Moikka!